Niin, joulu on vietetty ja nyt mä ajattelin tehdä tämmöistä niin sanottua mausteista kanakastiketta. Ja mä löysin tuosta kaupasta, oli ihan älyttömän halvalla tämä, olisiko tää ollut 40 senttiä, tää tämmönen tikkamasala maustepussi. Tää tikkamasala kanakastike, niin onko se Englannin vai Skotlannin suosituin ruoka tänäkin päivänä? Mä kerron siitä sitten kohta tarkemmin. Mutta joo, eli mä teen nyt tästä näin. Mä käytän tätä, mä maustan tämän kanan filesuikaleen. Sitten tosiaan siinä oli tää kanan filesuikaletta. Tässä näin on 430 grammaa, niin mä käytän, se oli 30% alennuksessa, niin mä käytän sen tähän. Ja mä laitan marinoitumaan tämän kanan filesuikaleen, niin mä laitan tämän siihen kokonaan. Tässä on niin pienellä tämä teksti, että tästä ei näe yhtään mitään. Mutta mä nyt laitan tämän marinaadin tähän. Tässä kyllä on, että tähän niinku laitettaisiin tätä kanaa, sitten sipulia, sitten tomaattimurskapurkkia, kermaa. Joo, kermaa 100 milliä, mutta että tämä onnistuu varmaan tämä resepti tää helposti ihan pelkästään tätä käyttämällä ja kanaa ja kermaa tai tätä kokkosmaitoa ja sipulia. Mutta mä teen nyt oman version taas. Katsotaan miten siitä tulee. Ja nautitaan riisin kanssa. Mulla on tässä jasminiriisi ja mä huuhtelen sen nyt oikeaoppisesti ja kun se pitää kuulemma huuhdella ja sitten laitetaan, sitten kun syödään, niin sitten niin sitä ennen sitten keitän. Ja sitten mulla on täällä varulta vielä mausteita. Mulla on kurkumaa ja juustokuminaa ja suolaa. Ja tosiaan tähän tulee sitten sipulia, 2 valkosipulin kynttä, chiliä mä laitan. Ja sitten mulla on 2 tämmöistä aika ylikypsää tomaattia, niin mä laitan nekin siihen, ne tulee pahan käytettyä pois. Ja sitten mulla on tuolla ruohosipulia tuolla pakasteessa, niin mä käytän sitä, mutta vois käyttää vaikka jotain kevätsipulin vartta, kesäsipulin vartta, nempään pois, mutta mä käytän sitä ja mulla muuten oli valkosipulin kynnet jo lähtenyt vähän itämään itsestään tuolla, niin mä käytän nämä valkosipulikynnen varsiakin, tai noita ituja, mitä tästä nyt löytyy, niin mä käytän niitäkin tähän sitten. Mut hei, nyt mä marinoin tän. Mä laitan vaan siis tähän, niin valutan ensin tästä tämän nesteen pois, vähän huuhtasen ja sitten mä pistän siihen kreikkalaista jogurttia ja sitten tämän mausteseoksen. Ja annetaan sitten 15 minuuttia, että tämä sen verran jäähtyy, kun tämä on ollut nyt jääkaapissa, niin annetaan se 15 minuuttia-20 minuuttia olla tässä huoneen lämmössä, että sen verran marinoitua. Mutta voisihan sitä vaikka esimerkiksi laittaa jääkaappiin marinoitumaan ja sitten huomenna käyttää, mutta tämä mun pitää käyttää nyt tänään. No niin, ruvetaan hommiin sitten. No niin, mulla on tässä nyt 430 grammaa sitä kanan filee suikalepaloja. Mä huuhtasin ne ja valutin vähän siiville läpi ja laitoin ne sitten tähän. Ja nyt sitten niin mä laitan tähän tämmösen
tikka masala maustetahna lukee tässä. Niin mä laitan tämän tähän ja mä en ole todellakaan, tää on ensimmäinen kerta kun mä siis käytän tätä. Mutta kun osui silmään ja oli halpaa, niin totta kai mä halusin kokeilla tämmöstäkin. Karritahnaa on käyttänyt, kun teen semmosia taimaalaistyyppisiä tai keittoja, niin on käyttänyt, mutta nyt ihan mielenkiinnosta. Ai, että kun tuoksuu hyvällä. Ai. Siis täällä on kaikki. Mä kirjoitan tuohon kuvatekstiin sitten, taikka tähän näin videon, kun mä editoin tätä, niin mä kirjoitan tähän sitten, että mitä tää sisältää, mutta vau. Ei tähän mun tarvii varmaan, kato, mä varasin tähän vielä näitä juustokuminaa ja kurkumaa ja kaikkea. Mutta tuskin mun tarvii lisätä mitään tähän, kun tää vaikuttaa tosi. Paistan tuosta sormesta. No onpas hyvää. Tää on niin pienellä brändillä tämä näin, että mä en oikeasti tuota nää, vaikka mulla on silmälasit päässä, niin mun täytyy katsoa netistä, että mitä tää mäkki tikka masala maustetahna sisältää. Mutta on kyllä hyvää makuusta. Oho. Nam. Eli ensivaikutelma on hyvä. Jos on tuommoista ruskeaa tahnaa. Ja siinä on siis, ainakin sen mä tiedän, että siinä on inkivääriä, kurkumaa, sipulia, juustokuminaa, chiliä, mitä kaikkea ne siellä Intiassa käyttävätkään. Niin tässä. Ja nyt kun mulla on siis tämmöistä kreikkalaista jogurttia, niin mä laitan tähän näin. Mulla on 0,5 desin mitta nyt tässä. Että mä saan hyvin tästä purkista. Niin. Mähän lisään sitten lopuksi tähän kastikkeeseen niin kookosmaitoa, mutta siihen voi laittaa, jos ei tykkää kookoksen mausta, niin voi laittaa oikein hyvin. Ne suosittelee, että joko kermaa tai kookosmaitoa. Nyt mä annan sitten marinoitua tämän vähän aikaa tässä huoneen lämmössä ja sillä aikaa pilkon vaan tämän sipulin, chilin, valkosipulit ja noi tomaatit. Palataan sitten, kun rupean paistamaan tuota kastikettani pannulla. No niin, nyt laitettiin levy päälle. Kana on maustunut. Pistetään pieni pala voita pannulle. Niin, eli siellä oli voita ja nyt mä laitan ihan pikkusen tähän rypsiöljyä. Sitten mä lisään tänne tomaatit. Jos ei ole sulla tomaatteja tai tommosta, niin ei tätä tarvitse, mutta mulla nyt oli tosi ylikypsiä tomaatteja, niin niitä on hyvä käyttää tähän. Ja sitten sipulia. Antaa niiden vähän aikaa siinä paistua.
No, rupeaa toi tomaatti pehmenemään siellä. Mä tykkään kyllä laittaa tämmösiä. Tähän voisi laittaa vaikka paprikaa, miten itse haluaakaan. Ja näin. Niin. Tomaatti sopii oikein hyvin. Ja tähän sitten haudutetaan kanaa vielä, niin 15 minuuttia mä sitä haudutan, tää ainakin 10 minuuttia sitä ainakin pitää, että se kypsyy. Niin tää kastike kivasti tässä muhii sitten. Ja tässä oli 2 valkosipulin kynttä, niin mä lisään nekin sinne. Sitten lisätään marinoidut kanat. Ja tähän mä laitan sitten kohta kiehuvaa vettä. Eli otetaan täältä kaikki liem ja mausteet tarvitaan. Ai että. Antaa vähän aikaa olla näin ja sitten mä sekoitan ne yhteen. Nyt on mennyt vasta 5 minuuttia, kun mä aloin tekemään tätä tässä paistinpannulla. Mä oon nyt 2 minuuttia tässä vähän aikaa ollut, niin mä nyt sekoitan nää yhteen. Ihana tuoksu. Ihana tuoksu. Ja sittenhän mulla on täällä tätä chiliä. Tässä oli se 1 chili. Niin mä laitan tästä niin, kun mä en tiedä yhtään, että miten mausteesta tuo on tuo garam masala, niin mä laitan tästä 1/3 chiliä nyt ensin. Sitähän saa sitten lisättyä itselleen, ettei tule liian tulista. Mutta tykkään potkusta. Näin. Sitten mulla täällä kiehuu toi vesi. Niin mä laitan sitä kohta tähän puhtasen tämän marinointiastiaan, niin saadaan sitten lisättyä vähän vielä vettä tonne ja sitten vielä paserattua tomaattia. No niin, tässä nyt on. Lisätään sinne 2 desiä laitoin vettä tähän, kun huuhtasin tämän pannun. Se meni nyt sinne. Ja sitten mä lisään vielä tämän paseratun tomaatin tänne. Voisi olla vaikka tomaattimurskaakin, mutta mulla nyt on avattu purkki, niin 1, 2,
3. Mä laitan 3, niin mulle jää tähän desi vielä niin tähän purkkiin niin yhteen toiseen ruokaan. Desiä laitoin siihen paserattua tomaattia, kun siellä oli jo niitä tomaatteja. Ja nyt tämä saa sitten jäädä muhimaan tähän. Saa jäädä muhimaan tähän nytten niin 10 minuutiksi ja sitten mä lisään sen jälkeen vielä ton kookkosmaidon sinne. Pienennetään levyä ja se saa jäädä siihen muhimaan. 10-15 minuuttia ihan hyvin saa olla. Pienellä tulella mä pienensin tämän levyn 2 nyt. Nyt tää on kiehunut 10 minuuttia. Ja mähän on maistanut tästä siis suolaa ollenkaan. Ja mä luulen, että se ei tarvitsekaan laittaa mitään suolaa. Siellä on vaan se mausteseos, se tikkamasala, tahna. Onpa hyvää. Mä nyt laitan siihen vähän sokeria, koska tässä on paserattua tomaattia, niin hyppysellinen. Sitä ei välttämättä tarvitse laittaa, mutta se sopii juuri tämmöisiin, missä on tomaattia. Niin se vähän pyöristää makua siinä tomaatissa. Se ei ole semmoista kitkerää. Ja nyt mä lisään siis tänne tämän kookkosmaidon. Ja jos et tykkää kookosmaidosta, niin voit laittaa sinne vaikka purkilliseen 2 desiä kermaa. Tää on tämmöstä aikamoista tahnaa, niin laitoin puolet tuosta purkista nyt ensin. Ihanaa. Tämähän onkin kiva tää pirkkakookkosmaito. Tässähän on myös makeutta. Mä luulen, että tuo puoli purkkia riittää. Tässä on 400 grammaa siis tässä purkissa. Niin mä laitoin siihen. Niin täällä on pohjalla tämmönen. Joo, en mä laita kuin tonnoin, mitä mä otin lusikalla. Mä laitan tän smoothiin huomenna. Mä laitan nyt noin. Mä olisin voinut vähän sekoittaa sitä lusikalle purkkia, mutta ei se mitään. Mä laitan näin. Toi on ihanaa muuten toi kookkosmaito tai kookkoskerma myös smoothiessa. Et laittaa mustikoita blenderiin ja kookkosmaitoa ja ananasta, jos on, tai omenaa ja kaikkea. Ja pistää sekaisin. Ai että se on hyvä. Minä laitan ne sinne. Ja mullahan on vielä siis täällä tätä chiliä. Itse tykkään tosi paljon potkusta. Mutta kaikki ei tykkää. Ai että kun on hyvän näköistä. Tää ei tarvi mitään suolaa. Mä en laittaisi.
Ei tarvi suolaa. Kokeillaan vielä. Antaa se nyt vähän aikaa olla ja katsotaan tarviiko. Ei tarvi. Ei tää tarvi suolaa. Mähän en ole laittanut nyt tähän mitään muuta maustetta kuin sen itse lisäämäni chilin. Elikkä ihan se tikka masala tahnani oli nyt tässä näin. Niin tehkää ihmeessä, tämähän on hyvä ja mulla ainakin menee jatko. Tää on tosi hyvä. Oli varannut tänne tosiaan juustokuminaa vielä ja kurkumaa. Mutta ei tarvii. Että näin helpolla pääsee. Eli tätä mun kannattaa suositella teille. Pääsette helpolla, kun ostatte tämän. Näitä on muuten eri muillakin firmoilla, mutta tämä Mäkki nyt osuu mulle silmään. Niin tikkamasala, tämmönen mausteseos. Niin tällähän tuli oikein hyvä. Ja sitten vaan tosiaan niin chiliä lisäsin siihen ja niitä ylimääräisiä tomaatteja, mitä mulla oli. Mutta paserattua tomaattia tai tomaattimuskahan siinä sanotaan tässäkin. Tuolla noin, että toi kana, sipuli, tomaattipurkki ja kerma. Kyllä näillä ohjeilla pärjää. Mä annan tän nyt ihan vähän aikaa tässä vielä olla ja mä pistän riisit kiehumaan ja syön nää riisin kanssa tätä. Ihana kastike. Nam nam. On hyvä. Tämä on valmis. Ota levyn pois päältä ja se saa jäädä siihen siksi aikaa muhimaan. Ja keitä vielä riisi. No niin, nyt on kanatikkamasala valmiina. Tästä tuli kyllä todella hyvää. Tämä menee jatkoon kyllä tämä ihan käytän tätä samaa mausteseosta. Mulla on tässä nyt vähän persiljaa päällä. Jasminiriisiä keitetty. On kyllä hyvää. Tää ei ole ollenkaan liian tulista, vaikka sen yhden chilin laitoin kokonaan tähän. Että tästä kyllä tykkää lapsetkin, ihan varmasti. Toi tikkamasala, niin toi tikkanimi kuulemma tarkoittaa, se on hindistä tulee. Se tarkoittaa, olisiko se niinku tandorin tapaisesti valmistettua kanaa tai lihapaloja. Ja sitten se masala on kermaisessa tomaattikastikkeessa. Ja sittenhän on niinku karan masalaa, niin sehän on semmoinen mausteseos ja niin päin pois. En ole hirveästi perehtynyt, mutta osuu silmään tosiaan tämä mauste. Oli semmoinen laari, missä oli alennettuja mausteita kaikkea, kun päiväykset menossa umpeen. Niin tottahan mä ostin ja kokeilin. Niin
Ja sitten oli tätä kanaa 30% alennuksella. Niin tästä tuli kyllä iso satsi, siis tästä syö monta kertaa. Että kyllä suosittelen tekemään. Tää on ihan huippuhyvä. Näin. Tässä on hyvä ruoka pariksi päiväksi. Hei, jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin tilaa kanava. Täällä siis tämmöisiä helppoja kotiruokaohjeita ja leivonnaisia välillä ja salaatteja ja miksei sormiruokaa ja niin edelleen. Ja muistattehan, että nämä ohjeet aina näkyy sitten siinä videon kuvausosiossa, että kun sä painat tämän videon otsikkoa, niin siihen alas aukeaa sitten mun kirjoittamaa tekstiä tai jotain selvennystä. Ja sitten nämä ainekset, mitä mä oon käyttänyt näihin ruokiin tai leivonnaisiin tai salaatteihin. Ja valmistusohje sitten näkyy videosta. Peukuta, jos tykkäsit videosta. Kommentoi, ootko tehnyt? Tykkäätkö tästä tikkamasalasta? Ja tosiaan niin kellon kuvaakin voi painaa, niin sit aina saat tiedon, kun tulee uusi video niin ensimmäisenä. Joo, ei muuta kuin oikein hyvää uutta vuotta. Tulevaa uutta vuotta kaikille ja juhlikaa. Juhlikaa kiltisti. Hei hei!